Tervehdys rakkaat katsojat, olemme tällä hetkellä Kaustisella ja nyt Kaustiselta menemme tähän Veteliin kuvaamaan tämän Vetelin keskustan. Eli menemme sitä kautta ja sieltä sitten Räyrinkiin ja Finnilän pysäkki kahvipaikka suunnitelmalla. Katsotaan, poliisit tuli ilmeisesti perässä. No hyvä, että on turvallista ajella täällä. Mut joo, mennäänpä Veteliin. No niin, mennäänpä Veteliin tästä Kaustisen Tepoililta. Eli tarkoitus mennä Vetelin keskusta kiertää ja siitä sitten Räyringin kahvilaan pysäkki, Finnilän pysäkki nimeltään, niin mennään siihen. Joo, Kaustisen keskusta tuli kierrettyä ja tästä nyt mennään tän Kaustisen nesteen kohdasta kohti Veteliä, mihin tästä näkyy olevan 10 kilometriä, mikä ei ole pitkäkään matka. Kilometriä nopeusrajoitus vähän helpottaa matkantekoa tässä kohti. Ilma on hieno. Kesäinen kaunis ilma. Jollei loistava. Kello on tällä hetkellä 9.43 ja Finnilän pysäkki kahvio aukeaa 10.00 eli suurin piirtein hyvin pitkälti aikataulussa. Mä mietin tuossa, että ajaskohan nyt siihen Räyringin keskustaan sitten sen vanhan tien kautta, mikä ennen oli se niin sanottu päätie, tai ainakin omassa lapsuudessani se oli se tie, mitä kuljettiin. Tämä ohitustiehän rakennettiin joskus 60-luvun lopussa tai puolivälissä, en nyt muista. No. Kyllä tässä ilmassa hieman on vesisateen uhkaa, mutta en tiedä haittaako se nyt mitään. Ei se ajamiseen nyt ole mitään merkitystä. En usko, että tähän matkalle kerkeää. Tuolla näkyy kauempana tuolla Halsuan suunnassa, niin näkyy satavan vettä. Mutta en tiedä miten tää pilvet tänne asti riittää. Jos olette huomannut aikaisemmassa videossa, niin nyt en ole jaksanut tekoälyn kanssa käydä keskustelua. Omalla tavallaan nämä on niin tuttuja teitä, että tekoälystä on enemmän haittaa kuin hyötyä tässä kohtaa. Ja näin saavumme Kaustisen kunnan alueelta Vetelin kunnan alueelle, missä näkyy 4.7. olevan kesämarkkinat. En tiedä osuuko samaan aikaan kun on tämä Kaustisen musiikkitapahtuma. Todennäköisesti näin olisi se hyvä saman aikaan olla, niin populaatiota riittää.
80. Tunkkari, joko se 10 kilometriä tässä meni. No joo, ei me ihan olla vielä Vetelin keskustassa, mutta siellä on terveysasema vasemmalla. Ilmeisesti minä olen alkuni siellä saanut. 100% tietoa en ole, koska kaikkihan perustuu kuulopuheisiin. Itse en muista mitään kyseisestä tapahtumasta. Mutta näin on aikalaiset väittäneet, että siellä olisin saanut alkuni. Oikealle menisi Vimpelin Räyrinki, mutta me menemme tästä Vetelin keskustan kautta ja sieltä sitten Räyrinkiin. 13 lukee tässä kohtaa. Perhon joki ylitämme tässä. Ja sadepilvet lähestyy. Toivotaan nyt, ettei sada tässä, kun ollaan Vetelin keskustassa. 2 kilometriä on shiti. Tässähän oli syvä lounaskin tuossa hotellin Kampelissa, mutta kello on vasta vähän vaille 10, mä olen liian etuajassa siihen, eli se nyt jää sitten menemättä. Tunkkari Puusaari terveyskeskus on siellä. Joo, tästä se alkaa tääkin päivä ensimmäinen maajussi. Siellä heinää jo tippuu kyydistä. Eli näitä ehkä tulee tässä useampikin. Ja tästä kohdasta me menemme Vetelin keskustaan ja sitten tulemme takaisin tälle tielle Kampellista ja siitä hetken matkaa ja taas takaisin tänne. Niin se on ehkä ajosuunnitelma, mutta katsotaan toteutuuko se. Tässä on SEO huoltoasema. Jossain kohti siinä oli ainakin lounasta. Näkyy siellä jotain vielä kahvia ainakin olevan, kun porukkaa tuli ulospäin, mutta ei siinäkään lounasta tähän aikaan ole. Pizzeria Kebab Palkkani. Joo, kyllähän. Vetelikin on kansainvälistynyt, ei voi muuta sanoa. Siinä on tilitoimisto ja kauneuskampaamo. Ja tosta pääsee suoraan Vetelin kirkolle, mutta sinne ei nyt mennä. Helluntai-seurakunta. Katsotaan nyt miten päin tän ajan, että mulla olisi tarkoitus, että nähdään toi kylä myöskin tässä. Niin siinä on muutama vaihtoehto. Joo, yleensä kun mä ajelen näitä, niin mielellään ajelen vähän eri kautta aina, niin saa semmoista niinku erilaista videoa. Harjukoti, Jokekoti. Joo, nythän mun täytyy ajaa kyllä tuolta suoraan ja vasemmalle, jos mä tästä ajan tuonne Kampellille, niin sitten ei näy tämä kylä tässä keskusta. Vetelin kunnan keskusta, mikä on kyllä hiljainen. Hiljainen on kyllä pieni. Siellä on koneliikkeellä pantu paitoja ulos ja polkupyöriä. HM-baari ei ole auki ainakaan, vaikka aukiolojat on. Ja nyt sitten täältä kautta menemme. Täällähän on ruuhkan tynkää Vetelin keskustassa. Jaa. Koulukeskuksen peruskorjaus on siinä.
Nonni. Tässä kohti jossain oli aikoinaan huoltoasema. Mä muistan sen huoltoaseman, mutta en muista tarkkaa kohtaa, missä se nyt oli sitten. Vai oliko se täällä vielä hieman pitemmällä? En kyllä ole ihan varma. Siitä on niin uskomattoman paljon aikaa. Siinähän se muuten on vieläkin joku. Onhan siinä vieläkin kahvikupin kuva jopa. Akin paja. Joo, ne on mielenkiintoisia juttuja. Muistan ton vanhastaan ton Kakarana, kun tossa tuli käytyä, niin tuolta varmaan pääsee oikomaankin noita teitä, mutta en mä siihen lähdekaan. En oo paikkakuntalaisia niin sanotusti. Katsotaan, jos me päästäis Perhontielle tästä, niin sitten mennään tämän Hotelli Kampelin kautta. Täällähän on rakennettu rivitaloja enemmän ja vähemmän, omakotitaloja. Kyllä siellä kolmion kuva näkyy, eli tullaan Perhontielle. Siinä on Lappvala. Elementtisysteemi, okei. Tämmöset on hyvin tämmöisissä pienissä kunnissa tämmöiset valtakunnalliset toimijat. Ne tuo työpaikkoja ja verorahoja. Noin. Tässä on muuten näkyy näitä etäisyyksiä. Jyväskylä 185 ja Kokkola 57. Ja sieltähän tulee meille auto. Mikähän putikki tossa mahtaa olla? Jauhoneva, eli Jauhosuo. Korpela Oy, rakennus Korpela Oy. Sieltä lensi joku tikku kuorma-autosta. Eli olemme nyt jälleen tällä Kaustisen tiellä, mutta mä halusin nyt vaan ajaa tuosta tuon lenkin. Tässä tulee muutama, tai ainakin yksi vielä muukin lenkki, niin olkaa tarkkoina arvoista katsoa. Muistakaapa painaa yläpeukkua tälle videolle. Se on aina eduksi. Siellä on Skaala firma. Ja myöskin kanavan jäseneksi voi liittyä ja tukea näitä ajeluvideoita. Se on aina eduksi, että katsojat tukevat näitä ajeluvideoita. Eli mitä enemmän tukea, sitä enemmän videoita. Mutta toki näitä muutenkin tulee, ettei se ole pakollista. Ja tässä olemme nyt Kampelin kulmilla. Siinä on S-Market ja Kampelli. Hotelli Kampelli. Eli olemme taas Vetelin keskustan kupeessa. Suuntana edelleenkin on Finnilän pysäkki, kahvipaikka Räyringin keskustassa. Liikuntakeskus on vasemmalla. Urheilukentät on siinä. Hyvässä kunnossa näkyy kenttä, ainakin tälle ohiajaisi näyttää. On Nurmesta pidetty huolta. Siinä on vähän mehtittyneempi kenttä, mutta ilmeisesti tarkoitusperä on joku toinen. Tässä on tää grilli.
Ja Sandelsi näkyy ikkunassa lukema. Joo. Tuolle tosiaan aika hiljainen on tää kyllä, ei täällä paljon ihmisiä kävele. Autolla on tullut porukkaa, että tässä ei varmaan liiketilat menesty. Ihmettä toi kahviokaan ei ole auki, onkaan se lopettanut toiminsa. Vähäkaan on, 8.30 pitäisi olla auki, mutta ilmeisesti ei ole. No niin, nyt alkaa traktoreita olemaan, kuten aikaisemmin sanoin jo, niin nyt niitä alkaa sitten olemaan. Ei se mitään, pitäähän hommia tehdä ja niin edespäin, ei siinä mitään ihmeellistä, mutta monesti mä yritän valita tämän ajoja sillä tavalla, että niitä ei oikein paljon ole. Onhan se omalla tavallaan välityölästä ohittelut ja tämmöiset, mutta silloin ohitellaan kun pitää ohitella. Suomihan on menossa EU:n niin vahvasti, että saa nähdä milloin tätä maataloutta täällä ei enää ole, että kai sekin lopetetaan. Tehdään niin mahdottomaksi ja suurin osa aika menee papereiden siirtelyssä, niin se voi olla, että sekin on joku päivä entistä hommaa. Uimaranta olisi siellä oikealla. Tässähän hyvin näkee tämmöistä keskipohjalaista maalaismaisemaa kunnan keskustan lähistöllä. Eli täällä on aikoinaan joskus viipotettu tietämättä maailmasta yhtään mitään. Toki en minä nytkään tiedä, mutta ehkä sitä tietoa enemmän kuitenkin kertyy. Nyt saavumme tähän niin sanotusti uudelle tielle. Tätä rakennettiin 60-luvulla ja muistan silloin kun ne katepillarit veti kantoja irti ja tasoitti tätä väylää. Toki paljon tuonnempana, mutta kuitenkin sama tiehän tämä. Että on siitä aikaa. Helposti 60 vuotta. Onko tässä maisemassa mikään muuttunut? Ei ole
kyllä paljon muuta. Tää tie on tullut, mutta ei tässä muuta sen kummemmin kyllä. Nyt täytyy olla tarkkana, koska se tiepää, mihin mä olen menossa, sitä vanhan tien pää, niin se on vähän silleen pusikossa. Eli kun tätä puskaa on niin paljon, niin katsotaan, jos mä nyt osun oikeaan kohtaan. Jos sen osun, niin olen osumatta. Ei se sen ihmeellisen. Kello on 2 minuuttia yli 10, eli olen aika hyvän aikaan nyt perillä. Toivottavasti kahvi on tuoretta ja nisu on makia. Eli se on minun mielestä hyvä, että tämmöinen kahvipaikka on tässä kohti tullut. Tässä ei oikeastaan ole niin kuin, jos miettii, jos ajaa tuolta Kaustiselta, tulee ohitustien kautta ja sitten ajaa tästä Vimpeliin, niin siinä ei oikeastaan ole semmosia oikein hyviä kahvipaikkoja. Saa melkein ajaa Alajärvelle saakka, että Joo, tässä on tää mehtittynyt järvi. Nyt yritän ajatella, että olisiko se joku Pirkkutaisen järvi, mutta voi mennä kyllä pieleen. Oikealle menisi alaspäähän 2 kilometriä. Ja sitten kun tulee seuraava kyltti alaspäin, niin siitä vähän matkaa eteenpäin niin sitten menee tämä Ahontie, mikä menee siitä aika hyvin ohi Uimarannan ja siitä, missä olen Ahon koulussa ollut nimeltään Räyringin koulu, mutta sitähän kutsuttiin myös Ahon kouluksi. Ja mistä Esko Aho on myöskin lähtöisin. Hyvä ajo, rauhallista, ei ketään muuta ole liikenteessä tähän suuntaan. Joo, tässä on alaspäin tie, eli seuraava oikealle on sitten Ahon tie. Hiljana vähän vauhtia, että mä pyyhkäsen ohi. Mikäs tämä on sitten? Sehän se on. Tää on vähän tälleen pusikossa, niin ajetaan tosta toi öljypohja nyt. Ei meni. No. Eli tämä on niin sanottu vanha tie tonne aikoinaan kulkenut. Ehkä se oli ihan hyvä, että toi ohitustie on tullut tuohon. Tai menee tiedä. Mistäpä näistä tiedä. Tuosta ei kyllä nyt suoraan lähdetä aina. Joo, eli tuosta asfalttitietä kun olisi jatkanut suoraan, niin siitä olisi tullut sitten käänne Räyrinkiin, jos kahville olette menossa Finilän pysäkille, niin tätä kautta ei kannata ajaa. Nämä on vaan mun näitä ajoreittejä. Mä tässä ajelen ja muistelen menneitä. Täällä on joskus lapsena menty täälläkin. Olipa siinä terävä kivi.
Joo, eli jostain näissä maisemissa on Esko Aho aikoinaan syntynyt. Tai kai se on syntynyt tuossa samassa paikkaa kuin minäkin tuolla Tunkkarin terveysasemalla tai siellä, mutta joku näistä taloista tänne päin mentäessä voi olla hieman pitemmällä kyllä, mutta tietäjät tietää, ja onko sillä nyt suuntamerkitystä loppupeleissä. Eli olemme Ahossa. Voi olla, että se on tuossa hieman oikealla, en ole varma, mutta kuitenkin. Suoraan tuosta olisi se tie, mitä en tullut suoraan, niin olisi tullut tähän, mutta on se, ei se oikein ajokuntoinen ole. Kyllähän tämä kesäinen hiekkatie on loppupeleissä aika... Tämä on sitä Suomen kesää, noita kasveja paljon tienreunustalle, hiekkatie ja minun mielestä tämä on aika hyväksi kuntoinen monen muuhun hiekkatiehen verrattuna. Tietysti tässä varmaan vaikuttaa, että on vähän liikennettä ja sitten siinä oli muuten huoltoasema ennen tuossa, mistä onkin joskus ostunut. Niin, ja menty järvelle ongelle, joo. Eli liikenne hiljaista ja kato, siellä on kitta, älä tuu kissa alle. Joo. Koira räksyttää ja kissa oli tiellä ja tämähän on hyvin eläimellistä menoa. Ja uimaranta on tuolla oikealla, ei vielä ihan tässä. Tässä on muuten nälkä jo, saakohan Finnilän pysäkillä kinkkusämpylää, vai onko se vaan pullapaikka? No ei voi tietää, kohtahan tähän varmaan pystymme toteamaan omin silmiin. Joo, eli vasemmalla on tämä tanssilava, Räyringin tanssilava. Ja sen takana on sitten tuo Räyringin kautta Ahon koulu. Ja oikealla tässä heti nyt on sit uimaranta. Katsotaanko porukkaa uimarannalla. Pääsimme asfalttitielle. Uimaranta on tyhjä. Ja tässä on tämä mäki, mikä joskus oli älyttömän korkea, kun olin lapsena, kuljin tästä. Eikö se huoltoasema olikin tässä? Mä liian aikaisin sanoin. Sorry cheat. Koirat ei tykkää ohikulkijoista. Räyringin meijeri oikealla. Siinä oli se ravintola pitkän aikaa, en tiedä onko enää, ei varmaan oli ja yöpymistäkin oli. Kaikki loppuu aikanaan, niin se menee. Mut joo, nyt olemme takaisin siellä asfalttitiellä, mitä pitkin suoraan olisi päässyt tietysti paremmin, mutta mä halusin nyt kiertää, että eihän täällä mikään ole muuttunut 60 vuodessa. Se on vaan näin. Ja nimenomaan tätä tietä rakennettiin tässä kohti koulusta tänne päin. Et muistan, kun sitä tuli ihmeteltyä ja katepillarien voimaa, kun ne vetivät kantoja irti ja
tasoittivat maat. Tuosta pääsi Semijärvelle 19 kilometriä olisi matkaa. Ja Leikon leipomo on tuossa oikealle levittäytynyt. Ja nyt Räyrinki ja Salen mainos tässä näkyy olevan. Toivotaan, että Finnilän pysäkki on nyt sitten auki, kun tähän varta vasten ajattelin pysähdyspaikan, mutta ei se toki maailmaa kaada, vaikka ei olisikaan. Tää on näitä kesäisiä liikkeitä. Sale vasemmalla. Hiljaisen näköistä on kyllä, mutta on siellä valot, että ehkä se on auki. No. Finnilän pysäkki tiistai, torstai 10.16, perjantai 10.18, lauantai 11.15, maanantaisin suljettu. Eli tässä ollaan. Kiitos kun vaivarat katsoo.